Hello, it's me, porkkanapää täällä, moi. Pärjäsin tosiaan hiukset, koska en halua olla blondi ja yritän muutenkin nyt vähän parantaa tapojani, eli katson enemmän teitä, enkä tänne näin, vaan tänne, koska olen itsekkäästi katsonut liikaa tänne viereen, koska näen sieltä itseni. Ja toivotaan, että on vähän parempi tarkennus, mutta jos ei ole, niin pahoittelen sitä, koska olen tosi huono vielä tämän kameran kanssa, mutta opettelen koko ajan käyttämään enemmän, että katsotaan, jos olisi vähän parempi tarkennus tällä kertaa. Täällä me ollaan täällä tällainen paketti, jossa on jotain jännää juttua. Paketin on lähettänyt siis Junk Story, joka on minun yhteistyökumppani, tai mä oon vähän niinku niitten PR-henkilö. Täällä on varmaan jotain kivaa ja sitten täällä on myöskin ihan ekana näette jotain, mitä minäkään en ole nähnyt livenä. Katsotaan. Aloittaa avaamaan. Sakset, sakset, sakset. Junk Story tekee siis noista kierrätysasioista ja nahkasta ja tavarasta jotakin uutta. Eli tekee chunkista koruja ja laukkuja ja luo niille vähän niinku uuden storin. Semmoinen on Junk Story. Ja Junk Story Workshopin Facebook-sivut löytyy Facebookista, jos kiinnostutte käymään tsekkaamassa. Ja myöskin minun Instagramissa näkyy niitä koruja. Nyt täällä on lisää bokseja. Jos mä saan tämän, mistä mä aukasisin tämän? Siis tää on niinku tämmönen blonditesti, että... Nyt mä pääsen käsiksi. Täällä on tällaisia korviksia, tämmösiä mutterikorviksia. Kaulakoruja, kravaatteja, pussillinen. Oi, ihania. Näitä mäkään en ole nähnyt ennen. Korviksia, ihanaa. Oi, tämmöisiä toisenlaisia. Täyksenlaisia. Täällä on sormuksia. Tuommoisia mutterisormuksia. Tämmöisiä korviksia, vähän erilaisia. Oho, niitä ei kyllä oikein näe. Sitten täällä on myös minulle ihan omaksi tällaiset korvikset. Tällainen kaulakoru. Tällainen korvis. Tällaiset löytyy jo paketista. Pääsette varmasti näillä videoilla näkemään näitä minulla täällä. Aivan ihana kruunu. Ja siis tämä kruunu asetetaan viikonloppuna seuraavan Miss Pohjois-Suomi Beautyn päähän. Kiitos Junk Story kovasti näistä koruista taas. Ihan niin kuin joulu olisi ollut. Käykää tsekkaan Junk Storyn sivut. Seuratkaa mun kanavaa. Seuratkaa mua Instagramissa Kasmin Rocker. Bye!